Seuraava vieraamme on pitkän linjan yrittäjä, jolla on ollut aikamoisia terveyshaasteita, mutta tänä päivänä voi paremmin kuin koskaan. Eli tervetuloa Leena Meskanen. Kiitos ja kiitos kutsusta. Hei, kerro vähän sitä sun taustaa, että miten sä oot ylipäänsä tullut tähän terveyden pariin? No varmaan lähtee ihan pienestä kolmekuisesta, kun aloin olla mummon hoidossa. Vanhemmat oli töissä ja mummo oli kova käymään metsässä ja keräämään hortaa ja marjastamaan ja teki kaikki ruuat itse ja aina oli kotona, kun mä menin. Ja se oli sellaista, niin kuin, vaikka Helsingissä asuttiinkin sitten siinä kohtaa, niin se oli hyvin luonnonläheistä. Oltiin paljon metsässä ja asuttiin ihan metsän laidalla. No kerro vähän siitä sun niin kuin omasta tarinasta tämän sairauden parissa, että mikä se tilanne oli silloin niin kuin pahimmillaan? No mä harrastin koko lapsuuden ja nuoruuden balettia ja tanssia. Ja silloin aina syötiin mahdollisimman vähän, ettei se ruoka hölskyisi vatsassa. Ja siinä ne alkoi ne ongelmat, koska me syötiin vaikka Raider-patukkaa tai pätkistä tai tuplaa, kreippiä, raijuustoa, omenaa. Hyvin vähän, ei mitään ruokaa. Ja siinä pikkuhiljaa sitten paksusuoli niin kuin ikään kuin näivetty. Niin, että ne kaikki hienot karvat, mitä siellä on, niin ei enää niin kuin jaksanut toimia. Ja elettiin sitten, mä olin mennyt Mehiläiseen kuntosaliohjaajaksi. Ja 85. Ja siinä tienoilla sitten se alkoi oireilee ja vedin 27 tuntia aerobikkiä viikossa ja ohjasin kuntosalilla. Et kyllä sitä on liikuttu sitten minkin. Minkälainen se sairaus sitten oli? No siis varmaan ne kouristukset on niin kuin kipeitä ja tietysti sitten just kaikkea mitä tulee sitten punaista ja kaikkea mahdollista niin kuin ja usein ja vatsa on turvonnut joka kerran jälkeen, kun sä syöt, että ei mitään, että mitä sä söisit tai milloin sä söisit, mutta se on aina niin kuin, se elämä oli tämä osa ja tämän kanssa niin kuin mentiin. Jos ajattelee versus nyt, niin mulla ei ole enää mitään osaa, mitä mä tunnen ja silloin mä tunsin vain tämän ja mietin aina, että meen treenit, milloin tunti, milloin syön, mitä syön, kannattaako syödä. Jospa jättäisinkin syömättä, niin ei ainakaan voisi pahempi tulla. Ja ihan tätä siis, monta vuotta. Mitä niin kuin lääkärit siihen sanoi? No sitten kun se niin kuin annettiin tutkia, silloinhan oli varmaan itselläänkin se pelko. Mä olin 20-85. Mitä se on, koska kyllähän sitä nyt pelkää lääkäriä, eihän mulla koskaan ollut mitään ja näin. Ja sitten vaan tutkittiin ja sitten siihen sai salotsobryyniä, suolisulfaa ja mä heti silloin tein sen päätöksen, että nyt aletaan muuten sitten tarkaksi. Että siitä pikkuhiljaa sitten pystyin jättämään lääkkeet pois ja siitä on tultu tosi pitkä matka. Ja nythän mä oon ihan niin kuin absoluutisti niin kuin sokerin tai viljojen tai melkeinpä alkoholinkin kanssa, että kyllä täytyy niin kuin olla erityisen hyvä syy, niin kuin, että puhutaan kerrasta parista vuodessa. Ja kyllä mulla on tosi tärkeää niin kuin se, että se ruoka on puhdasta ja mieluummin vielä suomalaista luomua, rekot, kaikki tällaiset. Teen kaiken itse ja tosiaan siellä rasvaamon sivuilla, mitä mä oon nyt muutaman vuoden tehnyt ja mistä nääkin on. Mulla on sellainen pieni liike toisen liikkeen aulassa. Niin kaikki menee niin kuin siihen, että halu auttaa ihmisiä. Ne on kaikki maksuttomia, ne yli 600 reseptiä. Siellä on monta tuhatta seuraajaa ja hyviä ideoita ja niin kuin haluan näyttää ihmisille, että ei kaikesta tarvitse maksaa, että kaikki on jo täällä. Ja se hyvä olo, mikä mulla on ja se terveys 24/7, se vireystaso, kaikki, niin se on jotain sellaista, että
en mä voi olla hiljaa. Niin, mutta matka on ollut kuitenkin pitkä niin kuin tähän päivään asti, niin mistä se paraneminen, mistä se lähti ja mitä sä aloit tekemään? No itse asiassa tietysti tämä ruokailutottumukset, että mulla oli sitten puhtaat ruuat ja säännölliset ruoka-ajat ja sitä nesteytystä, vettä ja näin. Ja tarkkailin sitä, jätin makeita vähemmälle ja harvemmin. Ja sitten oikeastaan 2006 tuli ero poikiemme isästä ja mä menin sitten, ostin uuden talon ja sitä sitten remontoitiin puoli vuotta ennen kuin me muutettiin sinne. Nuorempi poika oli 1 ja vanhempi 5,5 ja asuin tätini talossa sen puoli vuotta ja hänellä oli sitten sinikkatädilläni tää käytössä. Mieti mitä sattumaa. Joo. Ja hän laittoi joka aamu ennen kuin hän lähti duuniin, niin hän laittoi mulle 4 desiä tätä. Ja sitten siinä oli Raamatun lause ja niin kuin sillä, että se oli tosi sellainen niin kuin rakkaudellinen, rakkauden teko. Ja sitä sitten otin ja ei siinä sitten ollutkaan niin huono olo. Että sitten vaan niin kuin elämä kantoi ja mulla oli se yritys, mulla on 30 vuotta ollut tämä Morsius ja Irtapukuliike Meslevi. Eli siinä se meni, vaikka oli tosi pienet lapset ja että mä olin ihan niin kuin terve. Miten nopeasti sä huomasit, eli rupesit siis käyttämään Karin havupuu-uuteen juomaa, niin miten nopeasti sä huomasit, että siitä on apua? Heti. Ei siinä siis niin kuin, siellä mun tädin luona totta kai, kun hän ei ollut naimisissa eikä lapsia ja tietysti paljon rukoiltiin ja on hengellisestä niin kuin mummot ja äidit ja tädit ja niin kuin näin perheestä, niin kyllä se niin kuin on ollut sellainen kantava voima kanssa, mutta kyllä hän sanoi, että tämä on se, mikä häntä auttaa ja hän on niin kuin monelle asialle allerginen, niin hän sanoi, että otetaan tätä nyt ja hän niin kuin jakso huolehtia siinä niin kuin 2 pienen pojan äidistä ja se oli iso rakkauden teko tietenkin. Ja sitten tietenkin sen puolen vuoden jälkeen niin mä itsekin jatkoin sitä ja puhuin mun sedälle, joka on tänä päivänä, hän on 80 plus ja pelaa edelleenkin joka päivä siis golfia ja on golfissa singeli, että sieltä asti hän on tätä ja tuntee Karin ja hän alkoi sitten kans siinä sitä sitten juomaan ja on kaupannut ja vienyt kavereille ja joka puolelle, että niin kyllä meidän niin kuin moni meidän perheestä on sitten saanut tosiaan tuosta apua. Ja me ollaan monessakin haastattelussa puhuttu tästä havupuu-uuteen juomasta, koska me tiedetään kuinka moni on saanut erilaisiin ongelmiin ja oireisiin siitä niin kuin apua. Mutta kerro vielä, niin kuin tiedät, että mitä kaikkea tämä niin kuin sisältää. Miten tämä tehdään, mitä tämä sisältää? No, ootko itse käynyt täällä tehtaalla? Olen. Joo, tehdashan on keskellä, ei mitään, Siikaisissa. Ja tosiaan niin ne metsurit, ne tekee sitä niin pieteetillä, että ne käyttää rypsiöljyjä jopa niissä moottorisahoissa. Että se on niin luomua. Ja ne on siellä meren lähellä. Meren rannassa, eli koko se suola, mikä niihin mäntyihin tulee, niin sehän on niin kuin todella luomumänty. Että se on niin kuin vahvaa, sellaista niin kuin oikein Suomen karua 4 vuoden ajan kestänyttä. Vähän niin kuin silloin sota-aikaakin, niin siinähän käytettiin pettuleipää sitä männyn nilaa. Ja toi on mulle ihan uusi tuote on tää. Joo, että tää on niin kuin helpompi. Eli sama tuote, mutta tabuna. Joo. Ja, mutta tässähän nyt on, kun tämä on tehty lähdeveteen tämä tuote, niin tässähän sä saat nesteytystä, mikä on tosi tärkeää. Että tavallaan niin kun, et sun pitää olla jo hyvä käyttäjä tai sitten ostaa se, tai kun sä myyt tätä, niin sanoa, että hei, juo paljon vettä sen kanssa, koska se vesi on kans hirveän tärkeä ja suola tietenkin kanssa, että sä saat sit kaikki levelit sun pääkivussa tai ylipäätänsä siinä, mitä sä ootkin, ettei se suoli kuivu ja
nämä pääsee paremmin vaikuttamaan siellä lempeästi sun suolessa. Pitäisikö ottaa pent hörpyt? No totta kai. Tässä on Lapista kuule, siinä on koivukuksa ja tämä on visakoivukuksa. Oh. Ja näitä sitten turistit tykkää kovasti paljon, kun tämä on ekologinen. Ihanaa. Tämä on vielä niin jotenkin hyvän makusta. Ja eikä tunnu niin kuin just hyvälle tästä puukupista. Joo, no ehdottomasti. Tämähän nyt on ihan luksusta. Niin joo, että lasisiahan me voidaan tietenkin tuoda ja näin, mutta tämä puu on musta kiva. Ja todella suomalainen, ettei todellakaan missään muualla valmistetun näköinen, että on suomalainen. Sitten siellä rasvaamossa, mikä on siinä aulassa, niin siellä mä sekoitan tähän myös kookosvettä, joka on sinänsä solu itsessään. Ja näinä aikoina, kun me halutaan nostaa meidän luonnollista vastustuskykyä, niin me tietenkin otetaan tätä. Ja joillakin tämä männyn ajatus männystä niin kun on sellaisia tarkkoja ja herkkiä ihmisiä, niin ne ovat, mä oon niin nirso, mä oon niin vaikea. No sit mä ajattelin, että no okei, tykkäätkö sä kookoksesta, että laitetaan tätä ja kookosta, että sit tulee vähän niin kuin kevyttä makua. No joo, jossakin se kookos menee ja no laitetaan. Ja sit laitetaan vähän puolukkaa tai puolukkajauhoa. No joo, kyllä mä puolukasta tykkään muuten, tai siis mä tykkään itse asiassa puolukassa vaan siitä, että jos se on marjapuurossa. Se ei mitään hätää, että tämä juoma maistuu marjapuurolle ja sit se saattaa siitä lähteä. Ihan vaan tollanen, niinku, että mä sit sekoittelen, niinku, että aika nopeasti sitä ihmisen, kun on tällainen historia, niin mä saatan kysyä, että minkälainen olo sulla on. Mihin sä haluut sen juoman, minkä mä teen sulle? Että mullahan on niin kuin siellä rasvaamossa Urtegramin kaikki luomumausteet, niin mä oon heidän niin kuin mausteasiantuntijansa myös, että mä pystyn niin kuin sanomaan, että mitkä makuparit sopii mihinkin ruokaan, juomaan. Ja ne on kaikki yhdessä paikassa siellä meillä, että sä voit niin kuin ostella niitä. Ja ne on kaikki luomua, että se on tosi kiva. Tämä on ihan uskomaton kyllä, että niin kuin sä paranit tällä. Ravinnolla kyllä. Ja havupuu uuteen juomalla. Kyllä, kyllä. Minkälaisia nyt, kun sä oot niin kuin pitkään käyttänyt, niin oot kuullut varmasti paljon ihmisten tarinoita ja kokemuksia, niin mitä kaikkea sieltä kentältä on kuulunut? No, moni kokee saavansa parempaa syvää unta. Närästys on loppunut, yleinen niin kuin vireystaso, kaikki tulehdukset. Mitä nyt voisi olla kaikilla eri limakalvoilla ja ylipäätänsä hiuksiin, kynsiin, vastustuskyky, ettei enää sairasta flunssaa. Että tietysti mulla henkilökohtaisesti, kun ei syö enää mitään sokereita eikä viljoja ja käyttää niin kuin vähän erilaisia tuotteita, niin se on niin kuin potenssiin kaksi. Ja tällä on mun mielestä myös erittäin helppo ja hyvä aloittaa näinä päivinä. Ja tämä nostaa sun luonnollista vastustuskykyä. Ja jotenkin niin kuin mikä on kaikkein tärkeintä tässä ajassa on nimenomaan se, että jokaisen meidän on hyvä boostata sitä omaa immuunipuolustusta. Kyllä. Niin kuin, no aina. Aina joo, siis aamusta iltaan joo, mielellään. Ja mitä enemmän sä boostaat sitä, niin sen ihanampi ja raikkaampi ja kirkkaampi olo ja katse ja sun elämä, se on laadukasta. Sä jaksat mennä salille aamuisin, sä jaksat mennä metsään päivisin, sä jaksat tavata sun perhettä ilolla, rakkaudellisesti, ymmärtäväisesti ja sä ymmärrät niin kuin miten suuri lahja tää elämä on. Niin, nimenomaan osataan olla kiitollisia joo, tästä. Just tämä. No hei, monet kysyy just niitä niin kuin määriä, että kuinka paljon mitäkin, niin mitä sä sanoit, kuinka paljon sä otat tätä päivässä? No mä otan sellainen 2-4 desiä. Mun pojat ottaa, ne on 16 ja 20, he ottaa sen 2-3 desiä. Että kyllä hekin on sitten, toinen on armeijassa, niin kyllä hekin joka aamu lomilla ottaa ja tabletit on intissä mukana. Että ihan mahtavaa. Mm. No paljon näitä tabletteja, jos on reissussa? No kyllä mä ottaisin 5 per päivä ihan senkin takia, että on reissussa, että menee varman päälle. Että totta kai niitä voi ihan 2-3 ottaa. Siinähän on 60 tuossa noin, että riittää hyvin.
Eli tämä niin kuin ikään kuin tämä havupuu uuteen juoma veisut jotenkin niin kuin ihan uuteen elämään. Ja nythän sä voit niin kuin todella hyvin. Niin, tai siis niin kuin energisesti sellaiseen, niin kuin, että mitä mä olisin halunnut olla silloin 20-vuotiaana. Ja mä en muista, että mulla olisi ollut niin hyvää oloa silloinkaan ikinä nuorena, koska mä kärsin siitä, mitä mulla on nyt. Että mulla on niin kuin ihan uusi elämä. No kenelle sä eri toten suosittelisit havupuu-uuteen juomaa? No tämä todella niin, pitäisi olla jokaisen kaapissa ja niin kuin todella kaalit pois ja tätä kaappiin kaikkialle. niin kuin, että, ei mulla ole niin kuin sanoja, miten surullista on katsoa tuolla, kun ihan kun kävelee, niin miten ihmiset on niin kuin niin siinä hötössä ja ylipainoisia ja vetämättömiä siellä kodeissaan, mökeillään, etätöissä. Ei käy mitään harrastamassa, lihaskunto rapistuu, lääkkeet lisääntyy, kontakti toiseen, kontaktit ulkomaailmaan, kontaktit omaan lapsiin. Ihan siis todella. Eli niin tavallaan kuin, niin kuin back to basic. Kyllä, takaisin sellaisen niin kuin hyvää vanhaan aikaan ja sitten vielä se, että tavallaan niin kuin se määrä, mitä sä pystyt niin kuin elämään silloin, kun sä oot virkeimmilläsi ja sun keho toimii, niin se on niin erilainen. Että ei ole sellaisia, että voi ei, mä oon nyt väsynyt. Mm. Että ei ole sellaista. Kun mä herään, niin mä oon iltaan asti ihan. Ja se on niin kuin ihan oikeasti, se naurattaa ehkä joitakin ihmisiä, mutta näin se on. Ja sitten ne ihmettelee, mitä mä oon aina herännyt ilman kelloa aamulla. Ja mulle se on ihan okei. Okay. Mä nukun vaan sen ajan, kun mä junon, eikä mulla ole mitään auraa tai ei mulla ole mitään vöitä, että kuinka paljon mä nukun. Mä menen nukkuun, mä nukun ja deep. Niin. No mitkä oli sun sellaiset niin kuin ylipäänsä kokonaisvaltaisen terveyden tukipilarit, että mitkä on sulle niin kuin tosi tärkeitä? Tietenkin mainitsit jo monet, niin kuin se puhdas ruoka, tämä juoma, mitä kaikkea muuta, lähdevesi, niin mitä kaikkea muuta siihen kuuluu? No puhdas ruoka, lähdevesi, kaikki erilaiset suolat, mitä ihminen on suurimmalta osin, erilaisia suoloja ja tota, niin nytten tänä aikana niin se vastustuskyvyn kasvattaminen on mulla niin kuin, ja mun perheen ja ystävälähipiirien niin kuin ensimmäinen prioriteetti. Kaikki hivenaineet, vitamiinit, ihan antioksidantteja vaan niin paljon kuin ehtii juoda täältä. Tuleehan se kohta sitten toisesta kautta ulos, että kyllä se on niin kuin kaikkeen vaikuttaa. Ja mä olin yhdessä leikkauksessa ihan tällaisessa niin kuin kauneudellisessa toimenpiteessä tammikuun 15. päivä. Ja mä sitten sanoin sille lääkärille, että mulle se on ihan sama, että milloin mä tulen sinne, että tota, peruutusaika käy ja niitä tulee, koska ihmisethän pelkää kaiken näköistä. Ja se tuli yksi ilta sitten ja sitten mä menin 9:ltä sinne ja operaatio tehtiin ja iltapäivällä mä olin sitten heräämössä ja sitten mun vanhempi poika tuli hakemaan mut ja me mentiin jo mammaruosaan syömään 6:00. Ja se oli perjantai, niin sunnuntaina mulla oli eka asiakassovitus jo ja mä heittelin niin kuin hääpukuja päälle. Että se oli niin kuin se lääkäri, että miten sä niin kuin heräät ja oot ja yhtäkään kipulääkettä mä en ottanut. Se oli vielä se. Se määräsi mulle ihan hirveitä purkkeja. Mulla ei ollut kipuja. Ja arvet parani ja kaikki. Eli just se palautuminen. Se palautuminen on ihan mieletöntä. Ja urheilussa ei ole koskaan mitään kipuja. Ja me kuitenkin tehdään kahvakuulaa, lihastreeniä, sprinttejä, ihan spinning, ihan kaikkea tällaista. Tosi monipuolista. Ei kipuja. Tämä on ihan mahtava tarina. On. Ja mä oon kuitenkin 56, hei. No sitäkään ei ikinä usko. Niin. Mutta tietysti ajatuksena, niin kuin, että kyllä voi itse valita. En mä sitten kun mulla on ketogeeninen ruokavalio, niin mähän en käytä mitään rasvoja ihossa tai missään. Et kaikki vaan kasvaa ja voi hyvin ja
Uskomaton. Niin on. Meidän tämän syksyn terveyssummitin pääteema on, että miten me saadaan tästä maailmasta parempi paikka elää ja olla. Niin mikä olisi sun ajatus siihen, miten me saadaan tästä maailmasta parempi paikka? No Suomihan on monta vuotta ollut jo maailman paras paikka elää ja olen tosi kiitollinen, että mun työ on vienyt ympäri maailmaa koko mun elämän ja mulla on ihan hyvä olla, jos mä enää ikinä pääse täältä pois, että Suomi on kyllä helmi ja meri ja suolameri ja saaristo ja metsät, niin se on lottovoitto syntyä Suomeen. Kyllä. Mielestä. Otetaan sille. Mutta kiitos Leena. Olipas hyvä. Kiitos.